Arvoisa rouva puhemies, ensinnäkin haluan kiittää ystävällisyydestä. Arvoisa puhemies, neuvoston esitys vuoden 2006 talousarvioksi perustuu maksumäärärahoille, joiden suuruus on 1,01% EU:n bruttokansantulosta, eli noin 1 miljardi euroa yli 1% rajan. Tämäkin saavutettiin leikkaamalla kaavamaisesti menoja yli 1 miljardi euroa. Koska uusien jäsenmaiden liukuminen EU:n budjettiin on vasta alussa, neuvostonkin esitys osoittaa, että eräiden maiden ehdottama 1% menokatto on mahdoton toteuttaa. Vuoden 2006 talousarvio on viimeinen nykyisten rahoitusnäkymien mukaan laadittu budjetti. Ellei uusia rahoitusnäkymiä saada aikaan, joudutaan toimielinten välillä sopimuksettomaan tilaan, mikä johtaisi täydelliseen taloudelliseen epävarmuuteen ja EU:n toiminnan lamaantumiseen.